No morjesta ja hauskaa tiistaita. Kapteeni joulukalenterista rautetaan luukkoa 11 ja vähän tuntuu sille, että sekin voisi olla kovin sikariaiheinen, sillä löytyy tämmönen laatikko. Ja vielä jos pohjasta katsotaan, niin kao. Mutta mitä sieltä löytyy sisältä, se on toinen asia. Vilkaistaanpa sinne. Otetaan tää lappu pois. Kyllä siinä kao tosiaan lukee ja on hienon näköinen, mitähän siellä on, robustoa jotain. Cold Maduro robusto. Mutta sieltähän löytyy itse asiassa juuri sitä, mitä luvataankin. Ja vielä ihan täys iskemätön nippu. Ja näitä ei vissiin oikein hirveän hyvin enää löydy mistään. Että tuolta vois kyllä sanoa, että aika hyvä luukku tällä kertaa. Ihan täys paketti tosiaan näitä Gold-sarjan Maduro robustoja. Ja kauhan on muutenkin aika hyvä merkki. Tämähän on niinku suoraan tällainen joku sikariliikkeen myyntiboksi, kun saa näin hienosti kannenkin kiinni. No hemmet, eihän siinä mitään. Tähän on oikeastaan aika kiva joulukalenteri. Täytyykin viedä paketti humidooriin ja poltella jossain vaiheessa pois, jos raaskii. Ei huono.